Olen Johanna Sumuvuori, vihreiden kansanedustaja ja kehityspoliittisen toimikunnan jäsen. Äänestin punaista, koska olen kyllä sitä mieltä, että pyrkimystä EUlla on johdonmukaiseen kehityspolitiikkaan, mutta käytännön tasolla se on jäänyt paperille ja aika retoriseksi vaatimukseksi. Johdonmukaisuushan tarkoittaa sitä, että suurimpana kehitysavun antajana pitäisi tehdä myös muilla politiikan sektoreilla, kuten nimenomaan kauppa- ja maatalouspolitiikassa ja ympäristöpolitiikassa sellaisia tekoja, jotka tukevat sitä kehitysmaiden omaa kehittymistä. Mutta käytännössä esimerkiksi ylisuuret vientituet ja EUn omien maataloustuotteiden suoja on johtanut siihen, että kehitysmaiden oma maataloustuotanto ei ole päässyt kehittymään. Ja tämä liittyy myös esimerkiksi sellaiseen kauppapolitiikkaan, että EUn alueelta saatetaan myydä aseita sellaisiin maihin, joissa ihmisoikeusrikkomuksia tapahtuu. Eli nämä kaikki on sellaisia asioita, mitkä ei ole linjassa niiden kehityspoliittisten tavoitteiden kanssa.